Rautalle osui alkuvuoteen matala liikevaihto ja sen myötä tulos jäi tappiolliseksi. Mitä tekijöitä nostaisit esiin Q1 liikevaihto- ja tulosnumeroiden muodostumisesta? No mä sanoisin, että meidän kannalta, jotka tiedettiin etukäteen, mitä meidän tilauskannassa on, niin ehkä se tärkein fiilis on yllätyksettömyys. Eli tämä tuli ihan suoraan meidän olemassa olevan vuoden alussa käsissä olleen tilauskannan suuruudesta ja sen ajoituksesta ja sen vielä niin kuin sisällä olevan tavaran katteista. Ja tämä meni hyvin lähelle sitä, mitä oltiin itse arvioitu ja tiedettiin, että tämä alkuvuosi on tämä. Tilausten osalta isoja kauppoja ei Q1:lle osunut, mutta pienistä purosta kertyi kuitenkin varsin hyvä 30 miljoonan euron tilausvirta, joka ylitti vertailuluvut ja ainakin minun ennusteeni. Miten kuvailisit markkina-aktiviteettia ja sen piristymistä alkuvuodesta? Se piristynyt nimenomaan tämän jakson loppua kohti varsin selvästi. Tammikuu oli vielä hiljasta, ehkä jopa helmikuun alkukin, mutta sen jälkeen sitten alkoi tulemaan kypsyä niin kuin päätöksiin iso joukko keskijoukkoisia pienehköjä tilauksia, ennen kaikkea modernisointeja. Mä uskon, että tässä on taustalla se, että meidän asiakkailla menee tällä hetkellä varsin hyvin vähän joka puolella maailmaa. Tuossa niin kuin tietysti näitä julkaistuja numeroita on UPM, Metsäliitot, Steikot, kaikilla on mennyt erittäin hyvin. Mutta myöskin sitten mä uskon, että tämä sama on ollut pienemmillä asiakkailla, ja sitä on nyt jatkunut jo tuolta niin kuin viime vuoden syksystä asti. Ja se on sitten rohkaissut, toisaalta osittain pakottanut toteuttaa niitä suunnitelmia, mitä on ollut. Ja tähän samaan asiayhteyteen toisin esille sen, että nythän meillä nimenomaan Pohjois-Amerikka oli se paikka, jossa tuli eniten tilauksia, mikä on meille aika poikkeuksellista ollut tässä viime vuosina. USA:ssa tosiaan etenkin asuntorakentaminen vetää tosi hyvin ja rakennusmateriaalien tuottajat tekevät tällä hetkellä erinomaista tulosta. Toisaalta USA:ssa ei ole ihan hetkeen rakennettu merkittävää uutta vanerikapasiteettia. Näetkö, että isot investoinnit USA:ssa olisi mahdollisia? Mä en vaneri-investointeihin usko kyllä kokonaan uuteen kapasiteettiin. Siellä on niin kuin edelleen semmoista osittain niin kuin vajaa käytöllä olevaa kapasiteettia niin vanhoilta ajoilta olemassa. Ja toisaalta sitten, vaikka tämä nyt varmaan kestää Amerikassa niin kuin jonkun aikaakin tämmöinen hyvä tilanne, mutta onhan se tällä hetkellä ylikuumentunut, että ei nämä hinnat ja tuotannon määrät tule olemaan niin kuin näin korkealla tasolla kestäviä. Sen sijaan LVL:stä mä uskon, että sieltä sille olisi kysyntää, sille olisi tarvetta ja tilausta markkinoilla. Sitä se puolestaan rajoittaa sitten raaka-aineen saatavuus. Että Amerikassa on niin kuin hyvälaatuisen tukin, mistä saataisiin lujuudeltaan sellaisia viiluja, kun rakennustandardit LVL:ltä vaatii, niin niiden saatavuus on niin kuin riski ja se rajoittaa kyllä niitä investointeja. Saitte Kiinasta myös keskikokoisen tilauksen. Kertoisitko vähän tästä lisää? Guangxi Forest Products, Guangxi Forest Group niminen firma rakentaa uutta vaneritehdasta sinne Etelä-Kiinaan. Ja me oltiin siinä niin kuin isommallakin skoopilla kisassa mukana, mutta he päätyi sitten teknologialtaan toisenlaisiin ratkaisuihin ja me saatiin siinä nyt sitten käytännössä yksi viilun kuivaus- ja lajittelulinja, joka sinänsä on niin kuin ihan hyvä referenssi ja arvokas kauppa, mutta toki oltaisiin siinä vähän isompaakin roolia itsellemme halunneet hakea. Nostitte raportissa esiin myös komponenttia raaka-ainemarkkinoiden kuumumisen. Miten Raute on historiallisesti selvinnyt tämän tyyppistä tilanteesta ja toisaalta mitä työkaluja nyt on käytössä haasteiden taklaamiseen? No me on historiallisesti selvitty näistä mun mielestä hämmästyttävänkin hyvin. Ja se mitä me nyt tehdään on sama mitä aikaisemminkin on tehty, että jotain tämmöistä niin kuin toistuvasti tarvittavaa komponenttitavaraa pyritään ostamaan sitten vaikka vähän ylisuhteisestikin varastoon uskoen siihen, että ne tulee sitten jos ei välittömästi, niin pitemmällä ajalla käytettyä, eivätkä muutu epäkuranteiksi. Sitten tämmöistä projektikohtaista tavaraa, niin meillä on
vakiintuneet pitkäaikaiset yhteistyösuhteet niin alihankkijoiden kuin monien toimittajienkin suuntaan, ja meillä on oston ihmiset asialla ja on saatu sovittua, että toistaiseksi ainakin saatavuus on pelannut, ja mä uskon, että tämmöisellä niin kuin case by case aktiivisella työllä yhteistyökumppaneiden kanssa me tästäkin selvitään. Toki on ihan selvää, että hintoihin tämä tulee vaikuttaa kustannuksiin sitä kautta, mutta mä en usko, tai uskon, että me selvitään niin kuin saatavuuden suhteen aika sanoisin kuin kuivin jaloin. Kiitoksia paljon haastattelusta, Tapani. Kiitos.